Hei! Ja kuten varmaan fiksuimmat jo tajuaa tästä mun asusta, ja varmaan otsikostakin, että missä tänään puhutaan. Eli tänään on vähän japanilaisesta. Tänään puhutaan vähän japanilaisesta koulusta. Ja mä teen tän itse asiassa kahdessa osassa, että mä kerron tässä niin kuin silleen suht yleisesti. Ja sit siinä seuraavassa niin kuin mun koulusta erikseen, koska jos mä kertoisin yhdessä, niin se olisi ihan hirveän pitkä. Mutta joo, eli eikä aloiteta. Ja me varmaan nyt aloitetaan tästä, että mitä mulla tällä hetkellä on päälläni. Japanissa on tosiaan käytetään koulupukuja suurimmassa osassa kouluissa mun mielestä. Ja no pojilla se on aika simppeli silleen niinku, no housut, semmonen niinku valkoinen paita ja sitten takki. Ja sit voi myös pitää tällaista samantyyppistä tällaista neuletta tai jotain tällaista talvella. Ja tytöillä on sit yleensä suht samanlainen, mitä mulla on. Rosetin tilalla voi olla joku ihme huivi tai jotain, niin. Mut aika samantyylistä. Ja sit tosiaan löytyy hame, mikä mullakin nyt on päälläni. Kuulkaas teidän takia ne niinku vaivauduin laittamaan tämän päälleni, koska niinku, mä en tykkää sinänsä pitää tätä silloin, kun ei ole koulua. Toisaalta koulupuvut on ihan jees, koska no aamulla on tosi nopea, kun mä vaan voin heittää koulupuvun päälle ja mun ei tarvitse sinne me ajatella. Mut tää talvipuku on mulle ihan jees, mut kesäpuku, se on vähän erilainen ja siitä mä en niin tykkää, koska se saa mut tuntemaan itseni 5-vuotiaalta lapselta. Varsinkin kun tää rosetti on siinä mukana. Mut niin, ihan hyvin tää menee tällä, et ei mä sinänsä haittaa. No ei kai siitä nyt sit enempää, että kai mä voin mennä siihen niinku itse koulupäivään. Eli koulupäivä alkaa mulla aina 8:45, mut tyypit tulee jo kouluun niinku 8:20. Ja no mä tuun vasta puolelta, koska mä oon vaihtari ja mun ei tarvitse tehdä niin paljon juttuja. Kun nää tekee ennen tuntia, nää tekee jotain ihmetehtäviä tai jotain pieniä testejä, jonka nää sitten antaa sitten opettajalle. Ja myös ennen niin kuin varsinaisia tunteja on niin kuin semmoinen pieni opettajan niin kuin luokanvalvoja niin kuin hetki. Että niin kuin käydään läpi tää päivä ja niin kuin muistutuksia tai jotain tällaista. Se on näin suht nopea juttu. Ja sit itse tunnit on aina 50 minuuttia. Ja no, tunnit on suht tylsiä, koska suurimmaksi osaksi tunnit menee sillä tavalla, että opettaja puhuu, luokka kuuntelee ja siinä se. Joskus tehdään kumminkin muistiinpanoja, mutta ei se nyt hirveästi sinänsä, että kun kopioidaan vaan mitä niin. Ei ole hirveästi keskustelua eikä tällaista. Niin. Ja tunnella on tosi hiljasta, paitsi että totta kai se opettaja ääni kuuluu. Mutta sitten heti kun välkkä alkaa, niin se melu, siis nämä tyypit on tosi kova äänisiä. Et oh god. Välillä tuntuu, että kyllä. Niin, sorry. Tunnin alussa niin kun opettaja tulee luokkaan ja sitten se sanoo oppilaille, että nouskaa. Sitten me noustaan ja sitten me ollaan silleen, että onegaishimasu. Eli silleen, please be good to me. Eli niinku ole hyvä minulle. Mä en tiedä, siinä ei ole suoraan sellaista fiksua suomennosta siihen. Ja sitten tunnin lopulla sama juttu, opettaja sanoo, että nouskaa ja sitten me kiitetään ja tunti loppuu. Sitten mulla on maanantaista tiistai aina 4 koulua ja keskiviikosta perjantaihin on 3. Ja sitten totta kai joillakin näillä on niin kuin pitempi koulupäivä, koska joillakin on niin kuin erikoistunteja. Ne on yleensä silleen niin kuin paremmilla luokeilla. Että Japanissa on luokat, no ensinnäkin luokat on tosi isoja, että ne on tyyliin 40 oppilasta. Et tuntuu, että se on välillä vähän hankalaa niin opettaa niin suurta luokkaa, niin varmaan senkin takia, että se opetustyyli on silleen, että opettaja vaan puhuu ja niin.
Nämä tekee ihan hirveän hyvin testejä, mutta näiden pitää opetella kaikki ulkoa, joten niin. Mutta kumminkin luokat on silleen, että ensimmäinen ja toinen niin kun, luokka, kun siis on luokka-aste ja sitten siinä luokalla on niin kun, luokkia, tyyliin mun koulussa on niin kun, 15, mikä on tosi paljon. Mutta kumminkin niin kun, ensimmäinen ja toinen on niin kun, ne parhaimmat luokat ja niillä monesti on sit varsinkin niin kun, enemmän tehtäviä, enemmän tunteja ja näin. Et mun mielestä se on vähän semmonen niinku, vähän epäreilu, että niinku, nämä lapset luokitellaan tälleen, mut siinäkö sit luokittelet. Ja tosiaan, mitä sitten? Sitten koulun jälkeen on klubeja. Ja löytyy monenlaista, löytyy niin kuin tanssia, kaiken maailman urheilulajeja ja löytyy kuvista ja kaikkea. Mä itse oon kuviksessa aina silloin tällöin ehkä kerran viikossa ja sit enkkukerhossa, mikä on kans kerran viikossa. Ja ne vie ihan hirveästi aikaa. Et ne on, kerta on niinku ehkä 2-3 tuntia, vähän riippuu. Ja sitten niin kun liikuntajutut, ne kestää aivan hirveä. Siis se on ihan niin kun hirveetä. Siis niillä on käytännössä joka päivä. Ja pahimmassa tapauksessa sulla saattaa olla niin kun aamulla reenit, niin kun ruokavälkälläkin saattaa olla reenejä. Ja sit vielä on niin kun koulun jälkeen. Et mä itse suunnittelin silleen, että mä ottaisin jotain liikuntajuttuja, koska tää mun koulussa on tosi paljon niin kun erilaisia klubeja ja paljon mahdollisuuksia. Mut sitten kun mä kuulin, että se on niinku tollasta, niin sit mä olin vaan silleen, että ei kiitos, mä en halua tollasta. Ja mä en myöskään tykkää oikein tavasta, miten ne opettaa liikuntaa täällä. Et liikuntatunnit on tosi vähän tyylisiä, koska me siis opetellaan niinku tekniikkaa. Me opetellaan, miten heittää palloa koriksessakin. Me opetellaan, miten syötetään, mutta me ei pelata paljon ollenkaan. Et me saatetaan niin kun 5 tuntia opetella, että miten syötetään ja heitetään palloa, ja sitten 1 tunti pelata, ja sitten vaihdetaan seuraavaan aiheeseen. Joten se on vähän välillä tylsää, että mä en tiedä. Mä en oikein nauti sitä niin paljon. Koeviikkoja on aina mun mielestä 3 kertaa vuodessa. Joo, 3 kertaa vuodessa ja sitten kaiken maailman muitakin pieniä testejä on aina silloin tällä. Mutta koeviikot. Siis mä en tajua, miten nämä lapset pystyy. Siis mä oon jutellut muutamien tyyppien kanssa, niin kun niillä on ollut koeviikko. Sitten mä oon kysynyt, että kun ne on sanonut, että hei, mua väsyttää. Sitten mä oon silleen, että no kuinka paljon sä nukut? Se oli silleen, että no 2 tuntia. Et se oli mun mielestä ihan hyvä, että kun mun pitää vaan opiskella. Mä olin vaan silleen, että sun mielestä 2 tuntia on hyvät unet. 2 tuntia. Se oli vaan silleen, joo. Ei! Hyi! Ihan hirveetä. Niin, ja koulun lopussa tuntien jälkeen, niin kun, ainakin mun koulussa on se tapana, että siivotaan luokat. Jotkut siivoo kerran viikossa, mutta me siivotaan joka päivä. Et kaikki pulpetit työnnetään eteen ja sit lakastaan ne lattiat. Ja niin. Koska mun koulussa ei ainakaan ole niin kun, tai ne siivoajat ei mene luokkiin asti, niin käytännössä oppilaat siivoaa. Ja musta tuntuu, että joissakin kouluissa on silleen, että oppilaat siivoaa vielä enemmän kuin ton. Mut mun koulu on yksityinen, niin sen takia. Sen takia me siivotaan vain se luokka. Mikä on mulle ihan jees. Ei kyllä sinänsä haittaa ollenkaan. Onko tässä mitään muuta koulusta? No siis yleisestikin ottaen voisin sanoa, että mä varmaan vihaisin olla oppilas Japanissa.
koska se on vaan niin rankkaa. Et mä oon ihan iloinen, että olen suomalainen ja olen saanut suomalaisen koulutuksen ja saanut olla suomalaisessa koulussa. Koska se vaan on parempi, vaikka Japani ja Suomi onkin molemmat niin kuin kärkimaita koulutuksessa, niin kyllä niissä on niin paljon eroa ja se toimii niille. No eiköhän tää ollut tässä. Me nähdään nyt videossa. Ja moi moi!